Ihan lyhyesti aloittaa toi Koramon Marika tässä semmoisella pienellä tietoiskulla, joka koskee tämmöistä reboot-koulua. Ja sitten sen jälkeen heti, kun toi Marika on ton oman sessionsa tuossa kertonut meille, niin sitten lähdetään sinne iltapäivään luvattuun tulevaisuussuuntaan, eli tutkimusmatkalle tulevaisuuteen. Ja siitä sinne meidät johdattaa sitten toi Brauerin Sanna tuolta Oulusta ja sitten Laura Jauhola tuolta Oval Groupista. Ja se on tavallaan oikeastaan, voisi sanoa, että se on sitten tämän meidän tutkimusosuuden niin kuin nämä tulokset, että miltä näyttää se tulevaisuus siltä osin, niin se on sitten sitä lujaa ydintä, missä tällä hetkellä ollaan analyysivaiheessa. Mutta mennään näille ja päästetään toi Marika ensiksi tässä kertomaan tuosta rebootista. Hyvä, kiitos. Eli slaidipohjat vaihtunut, edustan nyt Tekesiä täällä. Sama tyyppi jatkaa kuitenkin hetken ajan. Eli Reboot Schoolista kyse, osa varmaan on täällä aika monikin itse asiassa kuullut jo haastekilpailusta ihan kyllästymiseenkin asti. Eli näin ollen hyvin nopeasti haluan kertoa, mutta minkä takia otetaan nyt esille tämä Reboot School, ei hyvin vahvasti liittyy päivän tematiikkaan, mutta myöskin tarjoaa siis edelleen koulutuksen järjestäjille mahdollisuuksia. Eli myös halutaan edelleen kannustaa ammatillisen koulutuksen järjestäjiä osallistumaan hankekokonaisuuteen, mukaan ehtii vielä tulla. Eli tavoitteenahan meillä on synnyttää ja pilotoida tulevaisuuden oppimisympäristöjä, digitaalisia oppimisympäristöjä. Eli haetaan uudenlaisia ratkaisuja, täysin uudenlaisia ratkaisuja oppilaitosten käyttöön. Työtä tehdään hyvin vahvasti tällaisen yhteistoiminnan periaattein. Eli tehdään työtä, tullaan toteuttaa hackathon-prosessilla, jota fasilitoi Industry Hack. Eli oppilaitokset ja koulun edustajat pääsee mukaan tämmöiseen uudenlaiseen yhteiskehittämisprosessiin, jossa hyödynnetään molempien osaamista ja tehdään erityisesti niin kuin oppilaitosta ja koulun tarpeista lähtien uudenlaisia digitaalisia ratkaisuja. Me ollaan aloitettu tämä työ tammikuussa. Tai joulukuussa itse asiassa meillä oli lanseeraustilaisuus. Tätä työtä nyt on jatkettu ja me ollaan koottu koalitioita koulutuksen järjestäjistä. Tässä on mukana perusopetus, lukioammatillinen, ammattikorkeat tuli ihan loppuvaiheessa myös mukaan. Mutta täytyy sanoa, että ammatilliselta puolelta se kiinnostus ja innostus on kyllä ollut tosi aktiivista. Ja meillä on lähdössä tosi hyviä verkostoja tämän niin kuin ammatillisten koulutuksen järjestäjien oppilaitosten kanssa varmastikin liikkeelle, eli myöskin ne haasteet ja tarpeet silloin nousee myös ammatilliselta puolelta, joka tarjoaa teille taas uudenlaisia mahdollisuuksia päästä vielä mukaan. Eli kannattaa olla yhteyksissä suoraan meidän tiimiin. Meillä on Miia Toivanen Oval Groupista, joka vetää tätä hankekokonaisuutta, ja Salla Rausmaahan. Tuossa näkyy vielä tuo osoite, eli rebootfinland.fi/school. Mistä löytyy myös yhteystietoja. Syksyllä alkaa pilotointi ja myöskin se hackathon-prosessi. Eli nyt on vielä se aika, kun me kootaan tulevat verkostot. Me myöskin halutaan alustavat sitoutumiset tässä vielä toivottavasti ennen kesälomia. Mutta työtä tehdään siis joustavasti. Prosessi on joustava myöskin. Eli mennään aina tilanteen ja tarpeiden mukaan eteenpäin. Ihan loppuun vielä toi meidän nettiosoite. Käykää siellä tutustumassa. Siellä on myöskin näitä meidän haasteita julkistettu jo, eli tarpeita myöskin, mistä me ollaan muodostettu sit näitä meidän tulevia hankekokonaisuuksia. Ja sitä kautta pääsee sit eteenpäin tietämään, että mitä me ollaan konkreettisesti tekemässä. Hyvä, kiitos ajasta. Osuus, tutkimusmatkan alku, alustavat tulokset, mitä on kerätty. DICAM-tutkimuksen osana. Mä edustan tosiaan Laura Jauhola Oval Groupista ja tutkimuksen koordinoivaa tahoa. Ja Sanna pääsee kohta enemmän ääneen. Aiheena digitalisaation vaikutukset osaamisen kehittämiseen ammatillisessa koulutuksessa, alkupaloja. Ja mistä nyt puhutaan? Niin lähdetään siitä, mitä Sanna Ruhalahti aamupäivällä kertoi tästä opetusohjaushenkilöstön kyselystä, joka toteutettiin tosiaan yhteistyössä DigiOpe-hankkeen ja DICAM-tutkimuksen kanssa. Ja siellä oli vastaajina hyvin kokenutta porukkaa, osaavaa ja yli tuhat vastaajaa. Ja siinä vaiheessa, kun tämä laaja kyselyosuuden DICAM-kysymykset tuli, niin sitten vastauksissa on 900 molemmin puolin niin
vastaajaa jäljellä. Ja Sanna Brauer kertoo kohta tarkemmin niistä. Sen lisäksi meillä oli tuossa vähän sen jälkeen käynnistettiin kysely opiskelijoille, johon luvattiin tuottaa jo alustavia tuloksia tähän iltapäivään. Nämä on ihan alustavia makupaloja. Me halutaan jatkaa vielä kyselyä, koska siellä on nyt noin 1900 valmista vastausta. Me halutaan enemmän, jotta saadaan tarkasteltua vielä enemmän koulutusala- ja tutkintokohtaisiakin kysymyksiä, oivalluksia, haasteita. Ja näin ollen toivoisinkin, että jos tieto ei ole koulutuksen järjestäjien tai muuta kautta vielä saavuttanut teitä oppilaitoksissa, niin lähti sitten vielä mukaan jakamaan opiskelijoille tätä kyselyä. Vastaaminen kestää 10-15 minuuttia todistetusti, jotkut siellä pähkäilet hieman pidempäänkin. Ja siellä on nyt siis vielä edustettuna nuoret ja ammatillisen perustutkintoa suorittavat. Halutaan myös aikuisten ääntä kuulla, koska niin kun haasteet voivat ja näkemykset olla ihan erilaisia sitten. Näin ollen niin kun opiskelijoita koskevat tulokset ovat nyt sellaisia niin kun könttiä. Ei mennä vielä sen syvemmälle niiden osalta. Se lyhyesti tästä, ja todellakin ovalgruppi.com/dicam, tai sitten sieltä saa sen ihan osoitelinkin. Sieltä pääsee myös tutustumaan etukäteen siihen kyselyyn PDF-muodossa, ja sitten ottamalla ihan suoraan yhteyttä meihinkin, siellä on yhteystiedot myös, tai laura@ovalgruppi.com, niin lähdetään saateviestimallia, millä voi lähestyä opiskelijoita. Mutta mennään sitten itse tuloksiin. Sanna aloittaa. Joo, me vähän vaihdetaan nyt täällä tätä mikkiä vuoron perään, että kummalla on puheenvuoro. Se on ihan hyvä, niin ei puhuta päällekkäin. Samoin kun Kaima Ruhalahti oli nostanut tuolta semmoisia alustavia ajatuksia noista avoimista vastauksista, niin myös mä halusin nostaa tänne joitain semmoisia ehkä kovin kriittisiäkin ääniä, mitkä tuntuivat toistuvan sitten siellä avoimessa aineistossa. Opettajien näkökulma on, että opiskelijoiden valmius omaehtoiseen digitaaliseen oppimiseen on aika huono. Tupataan ajattelemaan, että ne opiskelijat osaavat kyllä käyttää niitä digilaitteitaan, mutta viihdetarkoituksessa. Ja on pohdittu sitten myös muun muassa sitä, että sitä oppimista ei voisikaan tapahtua, jos ei ole sitä välitöntä lähiopetusta ja ihmiskontaktia ja konkreettista tekemistä. Mutta sitten toisaalta sieltä avoimista vastauksistakin nousee ne mahdollisuudet, että opiskelijoiden oppimisympäristö laajenee ja oppimista valuu vapaa-aikaan, kun vapaa-ajan työkalut otetaan opiskelukäyttöön. Ja näin tutkijana mua jäi ainakin hirveästi kiinnostamaan, että olisi mahtavaa, jos olisi jossain välissä resurssia tehdä ihan vaikka diskurssianalyysiä näistä avoimien vastausten aineistosta siitä, että miten opettajat puhuu digitalisaatiosta ja siitä opiskelijoiden oppimisesta. Et näistä avoimista vastauksista ehkä vähän heijastuu semmoinen kärkäs ääni, että halutaan ajatella, että sitä oppimista pitäisi tapahtua vain 8-4 ja mielellään vain siellä oppilaitoksen tiloissa, että niin kuin toi oppiminenkin valuu vapaa-aikaan, kuulostaa vähän siltä, että onko sillä haluttu sitä ajatella, että se on huono asia, kun se oppiminen sinne valuu. Digitaalisuus nähdään myöskin oppimisen pinnallisuutena. Tehtävänteon aikana valutaan muun median pariin ja oppitunnista tulee vain viihdyttävä kokemus oppilaalle. Tästäkin tulee mieleen, että pitäisikö sen sitten oppimisen olla jotenkin ikävää, että se olisi tehokasta. Digiosaamiselle pitää olla linjaukset koulutusalan mukaan, koska tarve on hyvin erilaista. Me vähän ajan päästään katsomaan niitä meidän suuren massan vastauksia suhteessa näihin avointen vastausten poimintoihin, mutta tämä on varmasti totta, että me tarvitaan lisää tietoa ja kokemuksia niin kuin jaettavaksi eri koulutusaloilta, miten ne meidän hyvät käytännöt ja pedagogiset mallit siellä toimii. Itse nostin tähän myös tällaisen, että digitaaliset välineet muodostavat vakavan työturvallisuusriskin aidoissa rakennusalan työympäristöissä. Ne soveltuvat muutenkin erittäin huonosti kädentaitojen opiskeluun. No itse noin pedagogina tietysti heti häiritsee tämä ajatuskin, että no, kun kädentaitojen opettaminen digivälineillä kuitenkin on aika sitä perusjuttua. Ja,
Ja tässä kun kuultiin, että niitä työelämäjaksoja ei ole oikein ollut tarjolla, niin ehkäpä tämä rakennusalan opettaja ei ole päässyt sitten siellä työelämässä pyörähtämään ihan vasta, jos näkee näin, että rakennusalan työympäristöt eivät tarvi digivälineitä. Tähän uskallan kommentoida sen takia, että olen itse tuolla opettajan koulutuksessa käyttänyt rakennusalaa pitkään niin kuin nimenomaan työelämäkumppaneiden kautta esimerkkinä siitä, miten teknologia jalkautuu työpaikoille ja kuinka osaavia ammattilaisia haluttaisiin, jotka nimenomaan hallitsisivat digitoimintaympäristöt, niin sitten työssä oppimaan sinne. No sitten on tietysti tämmöiset hyvin konkreettiset huomiot, joita aina tulee. Eli koululla ei ole tarpeeksi laitteita opiskelijoiden käytettäväksi, verkko pätkii ja laitteiden akut tyhjenevät. Tuossa Sanna ei kauheasti puhunut noista laitteista, mutta minusta oli mielenkiintoisia tuloksia yksityiskohtaisia siellä laitteiden kohdalla, että koettiin, että niitä laitteita kohtuu hyvin koulutuksen järjestöllä on käytössä ja tuntui, että siellä ainakin korostui se, että ne läppärivaunut oli se suurin kauhistus ja toimimattomin yksikkö noissa laitteissa. Oma digiosaaminen saattaa tuntua vähäiseltä ja voi olla, että se asia ei kiinnosta ja kaikki eivät halua mukaan. Ja tämä on tietysti jälleen mielenkiintoista, että onko opettajan työ sellainen, että voidaan sanoa, että minua tuo digi ei kiinnosta, niin minä en sitten sitä oman opetukseeni ota. Mutta Lauralla taisi olla seuraavaksi, että mitä tästä sanoo opiskelijat. Juu, tuosta otettiin tiettyjä pääkohtia nyt sitten, kun ei tarjoilla koko setti nyt tähän satsiin, niin makupaloiksi sen verran, että opiskelijat itse kokee, että heillä on valmiiksi ollut hyvät digitaaliset valmiudet opintojen aloittaessa. Eli siellä on vähintäänkin jossain määrin samaa mieltä, kuitenkin 90%. Ja valmiudet ovat sitten siinä suhteessa jonkin verran myös parantuneet opintojen aikana, mitä voi pitää ihan hyvänä. Sitten siellä on tietysti vastaajia, jotka kokee, että jotka ovat sitä mieltä, että heille ei hyödynnetä digitaalisia ratkaisuja lähestulkoon lainkaan opinnoissa, mikä vaikuttaa sitten tähän, että miten näitä analysoidaan, mutta koko massasta noin kolmannes kokee, että pitäisi enemmän hyödyntää digitaalisia ratkaisuja opintojen osana. Sitten ei ole varmaan yllätys, että opettajien välillä on suuria eroja ratkaisujen hyödyntämisessä. Sitten tuossa kysyttiin, että nimenomaan työpaikalla tapahtuvassa oppimisessa, miten koetaan, että mitkä on ne keskeiset haasteet niiden ratkaisujen hyödyntämiseen. Ja tässä on kolme eniten reitattua. Ja siellä nousee sellaiset, tuolla on ylimpänä opetus- ja ohjaushenkilöstön osaamattomuus. Niin 29% tästä massasta on arvioinut, että se on ollut esteenä. Edes jossain määrin. Sentään halukkaita on kuitenkin enemmän. Työpaikan osaamattomuus kuitenkin neljännes kokee, että se on esteenä. Oma osaamattomuus on ihan pikkasen vielä isompi este, eli näitä löytyy vielä. Ja sen lisäksi oli viidennes, joka koki, että siellä on tietoturvaan liittyvät ratkaisut ollut myöskin esteenä ja vähän pienempi osuus sitten esimerkiksi asiakasturvallisuuteen liittyviä. Sitten tässä oli muutamia otteita siitä, että mitä siellä on avovastauksissa nostettu haasteet ja hyödyt näkökulmia. Siellä on niitä vastaajia, jotka kokee, että se kynä ja paperi on ainoa oikea ratkaisu, less is more. Ja sitten suuri osa on kommentoinut kuitenkin, että se on helpottaa ja nopeuttaa opintoja. Ja tämä on se haaste, että se on vielä hajanaista. Opettajat käyttää eri ohjelmia ja sovelluksia. Ei tiedetä, mihin kirjautua, missä on ohjeet annettu, mitkä salasanat on. Opettajat eivät osaa opastaa itsekään niiden hyödyntämisessä. Motivaatio heittelee helposti, jos ei ole tarpeeksi sidottu konkretiaan. Sitten tosiaan positiivisia, näytti negatiiviset edellä, mutta positiivisia löytyy juuri siinä, että voi keskitetysti milloin toimii, vastata ja vaikka palauttaa tehtävät, saada palautetta. Tieto on rajattomasti saatavilla, opiskeluajan kohdalla voi itse valita. Se oli yksikin sympaattinen opiskelija kommentoinut, että tosi helppo ja kiva opiskella kotota ja käsiä sieltä, missä onkaan, mutta en mä saa kyllä mitään itse aikaiseksi. Että se ristiriita. Mut näitä sitten katsotaan tarkemmin. Joo, mun oli myöskin pakko poimia vielä yksi opettajan kommentti siihen, että siellä oli ihan karusti laitettu näin, että kaikki digitaalinen opetus on luonteeltaan pakottavaa ja köyhdyttää opiskelijan kykyä käyttää omia aivojaan.
Eli tältä negatiiviselta suunnalta, jos me lähdetään katsoa niitä suuremman kyselyn tuloksia, niin päästään sitten ehkä vähän paremmille vesille. Johdon tuki ja resurssit. Niin kuin tuossa sanoin jo kirjallisuuskatsauksen yhteydessä, että vuosien mittaan on paljon kuullut sitä, että meidän oppilaitosjohtoa pitäisi kouluttaa ja se johdon tuki pitäisi saada. No, tulokset kohta esittävät, että asia alkaa olla hyvällä mallilla, mutta vielä joitain kohtia sieltä nousi tuolta avoimista vastauksista. Eli työnantaja luulee, että kaiken voi viedä nettiin ja silloin opettajalle ei tarvitse maksaa. Vaikka todellisuudessa hyvä verkko-opetus vie usein enemmän aikaa kuin lähiopetus. Eli tämäkin on positiivinen huomio, että opetushenkilöstö ymmärtää sen työn vaativuuden ja näkee niin kuin omassa työssään sen mahdollisuuden ja pystyy varaamaan siihen aikaa. Opettajien ammattitaito ei pysy kehityksen vauhdissa. Oppiminen ei voi tapahtua yrityksen ja erehdyksen kautta, vaan täytyisi saada systemaattista koulutusta. Semmoinen, mikä toistuu oikeastaan useammassa paikassa ja useammassa yhteydessä, että valmis oppimateriaali, vaikka sitä osataan hyvin hyödyntää, niin koetaan, että se on aika surkea. Haluttaisiin parempilaatuisia digitaalisia valmiita aineistoja. Kollegat haluttaisiin imaista siihen intoon mukaan. Opiskelijoiden taidot vaihtelee ja työpaikoilla se some erityisesti ehkä ei sitten olekaan niin yleistynyt, että vaikka ne työpaikat digitalisoituu muuten ja siellä se teknologia on niin kuin ottanut paikkansa, niin ehkä sitten sitä ohjausosaamista ja sen tyyppistä ei ole. Ja korostuu edelleenkin tuolla se, että se vuorovaikutus ja ohjaus ontuu. Valmiita malleja haluttaisiin sen oman opetuksen tueksi, jos niitä olisi käytössä. Ja jatkuva tavoitettavuus on nähty sekä haasteena että mahdollisuutena. Et opetus ja oppiminen on ajasta ja paikasta riippumatonta. Yksilöllistäminen ja oikea-aikaisuus on sekä haaste että mahdollisuus. Ja kun lähdetään katsoa näitä kyselyn tuloksia sitten, niin ehkä päästään vähän positiivisempaan henkeen tuon kriittisen äänen jäljiltä. Tässä on kysytty sitä, että miten digitalisaatio noin niin kuin yleisesti koetaan. Ja minua ei henkilökohtaisesti yllättänyt se, että nähtiin, että digitalisaatio mahdollistaa entistä yksilöllisemmät opintopolut. Kyllä, se jonkin verran lisää koulutuksen järjestäjän välistä yhteistyötä, ihan ok, ja että se parantaa alueellista saavutettavuutta. Mutta jotenkin näin reformihengessä musta oli hirveän hienoa nähdä, että jo tässä kyselyssä, tässä vaiheessa ajateltiin, että digitalisaatio lisää muiden koulutuksen järjestäjien koulutustarjonnan hyödyntämistä opetustarjonnassa. Ja tuossa Merja heitti esimerkin, että jos täti asuu Tampereella, voi tänne tulla opiskelemaan, mutta ehkä tämä digitalisaatio mahdollistaa näiden tutkinnon osien toteuttamista sitten valtakunnallisesti vielä helpommin. Ja oli tosi positiivista, että se jo tässä kyselyssä nähtiin tämmöisenä mahdollisuutena, vaikka en ehkä ainakaan itse pysty semmoisia konkreettisia esimerkkejä heti kertomaan, että missä tätä olisi suuremmassa mittakaavassa toteutettu. Digitalisaation vaikutuksia nähtiin myös useilla koulutusaloilla. Ja vaikka siellä joku oli kommentoinut, että rakennusalalle ei ainakaan kuulu, niin kyllä se sieltä aika kattavasti eri aloilta tuli. Osaamiskartoitus on sellainen työväline, jota ihan kaikki koulutuksen järjestäjät eivät vielä hyödynnä oman opetus- ja ohjaushenkilöstön osaamisen kehittämisessä. Ja se, mikä tuolta tuli, että ei tarjota riittävästi digitalisaation liittyvää pedagogista tukea opetus- ja ohjaustyöhön, niin se tuli sieltä tosi vahvasti, että jos me ajatellaan noita vastauksia, että on jokseenkin samaa mieltä, että ei tarjota jokseenkin eri mieltä, niin me ollaan katettu jo suuri osa vastaajista. Se, mistä tuli kauhean positiivinen tunnelma kuitenkin, on se, että eri aloille on tunnistettu niitä soveltuvia digipedagogisia malleja. Ja jotenkin kivalta tuntuu se myöskin organisaatioissa, että siellä tuetaan niiden mallien käyttöönottoa ja kehitetään edelleen niitä malleja. Eli tämä varmasti liittyy myöskin, että oppimisympäristöjen kehittämishankkeet on ollut tuloksekkaita ja hyvät käytännöt on mallinnettu. Ja se tuntuu, niin kuin näyttäytyy mun mielestä hirveän hyvänä tuolla.
Ja silloin, jos me verrataan sitä tuon, että ei tarjota digitalisaatioon liittyvää pedagogista tukea, niin tuntuu, että asenteet ja niin kuin se tieto on kohdillaan, mutta se käytännön konkreettinen tuki sieltä työyhteisön sisältä sitten puuttuu. Se viimeinen vilaus, että kaikilla olisi mukava tehdä sitä työtä ja toteuttaa erilaisia ratkaisuja. Ja se näkyykin nyt sitten tässä seuraavassa organisaation resursseissa, eli koetaan, että ei tarjota riittäviä resursseja digitalisaation hyödyntämiseen opetuksen kehittämisessä. Ja vastaavasti myöskin ei tarjota riittävästi teknistä tukea digitaalisten oppimisympäristöjen hyödyntämiseen. Eli vaikka niistä malleista tiedetään, niin tämä on ehkä vähän semmoinen täydennyskoulutuskysymyskin, että aina kun aikaisemmin on kysynyt, että no olit siellä koulutuksessa, no en ole vielä ehtinyt soveltaa ja ei ole yksinään kerennyt, että se tekemisen taso ontuu. Positiivista on myöskin, että tuossa jo viittasin aikaisemmin, että johdon tuki näyttää olevan nyt kunnossa. Johto antaa tukensa ammattiopetuksen kehittämiselle digitalisaation keinoin, kannustetaan digipedagogisen osaamisen jakamiseen, verkostoitumiseen. Ja se, mikä oli yllättävä, on tuo, että kun on paljon ollut puhetta nyt näistä työaikakokeiluista ja opettajan työajasta, että mihin se riittää, niin nähtiin, että työaika ja työn tekemisen paikka kuitenkin lähtökohtaisesti joustaa sen opetus- ja ohjaustarpeen mukaisesti aika hyvin. Eli työtä todistettavasti tehdään muuallakin kuin oppilaitoksen tiloissa ja virka-aikana. Lisää positiivisia huomioita, eli ammattiopetus ajasta ja paikasta riippumatta mahdollistaa digitalisaatio. Ja jotenkin tuntui kauhean kivalta toikin, että koettiin, että digitalisaatio helpottaa opintojen seuraamista. Meillä oli esimerkkinä tuossa e-portfolio, blogi, vlogi ja niin edelleen. Että tämmöinen konkreettinen toimintatapa niin tuntuu olevan hallussa ja lähellä. Ja se, mikä tuolla sininen pallukka, vaikka palkit on punaisella ja oranssina, eli opetushenkilöstö kyllä on nähnyt sen, että se digitalisaatio ei vähennä sitä työtä, eikä vähennä opetuksen ja ohjauksen tarvetta. Ja jos sitä verrataan sitten tuonne, ei olekaan pallukkaa, vaan on sydän tuolla diassa, eli vähentää opetuksen ja ohjauksen käytettävissä olevaa aikaa, niin nämä kaksi vastausta, kun yhdistää, niin on nähtävissä se, että opettajat nimenomaan ovat nyt oivaltaneet sen, että se digitalisaatio myös mahdollistaa sitten sen oikea-aikaisen ja henkilökohtaistetun ohjauksen. Ja täältä jos sitten verrataan jälleen niihin kriittisiin ääniin, että sillä ja tällä alalla ei digitalisaatio kosketa, niin kyllä nämä tulokset on tosi vahvoja sen puolesta, että kyllä kaikilla koulutusaloilla on ymmärretty se, että digitalisaatio on siellä työelämän kautta ja omalla koulutusalalla läsnä. Ei ole alakohtaista toimintaa. Sitten verrataan opiskelijoita ja opetushenkilöstöä. Muutamien kysymysten osalta. Alustavien tulosten perusteella, kun on pistetty keskiarvoja yhteen, niin näyttää siltä, että ei näy ihan kauheasti poikkea toisista opetusohjaushenkilöstön opiskelijoiden näkemykset. Opiskelijat ovat tässä vaiheessa, kun saldoa, niin arvioineet ihan pienesti ja vähän paremmin vaikutuksen opiskelumotivaatioon. Myös vastuu omasta oppimisesta nähdään varsin positiivisesti molemmat. Asteikolla 1-4, mutta sitten tuo itsearvioinnin osalta, niin opiskelijoissa on paljon epätietoisia. Siellä oli toki tällainen avustava niin kuin jatke siitä, että miten oppimispäiväkirjat tai e-portfoliot hyödyntävätkö ne siinä. Epätietoisia on paljon, mutta positiivista on, että helpottaa muilta opiskelijoilta oppimista. Ja sen sijaan tuossa henkilökohtaisen, kuinka paljon ajatellaan sitä, että painotus menee liikaa teknologian puolelle versus henkilökohtaisen kohtaamisen arvostus, niin opetusohjaushenkilöstö näkee tämän niin kuin suurempana riskinä kuin tässä opiskelijat, mutta tosiaan tässä on paljon epätietoisia opiskelijoiden puolella. Ja kuten tuolla opetushenkilöstön aikaisemmissakin tuloksissa näkyy, niin toi opiskelijoiden opintojen joustavoituminen nähdään myös opiskelijoiden puolella positiivisessa valossa. Sitten noissa avovastauksissa niitä on jonkin verran tullut. Tässä on nyt pistetty aika tiiviseen pakettiin näitä yhteen,
mutta sanottaisiko näin, että aika niukkasanaisia. Opiskelijat on hyvin paljon edustettuna, minkälaisia kysymyksiä, minkälaisia digitaalisia ratkaisuja tulisi enemmän käyttää tulevaisuudessa. Hyvin paljon on en tiedä, en osaa sanoa. Ja sitten on näitä tosiaankin, jotka kokevat jo tämänhetkisen panostuksen liiaksi, ei mitään. Korostetaan sitä, että se täytyy olla valinnanvapautta. Opiskelijoiden pitäisi itse voida päättää, miten toteuttaa opintoja. Ja sitten siellä näkyy se niin kuin arki. On, kuten aikaisemmin nostin esiin, että siellä on liikaa tällaisia erilaisia ratkaisuja, jotka sekoittavat opintoja ja niiden suunnittelua. Ja helpottaisi se, että tuotaisiin ratkaisuja yhteen, systematisoitaisiin. Olisi yksi paikka, mistä löytää materiaalit ja lomakkeet. Tämä on varmaan tuttua arjessa monelle. Samoin se, että monelle tuntuu se, että tuodaan taas yksi uusi sovellus ja ratkaisu käsiin, eikä opettajatkaan välttämättä osaa käyttää, jolloin tiputaan kärryiltä. Ja ihan perustaidot saattaa tarvita, niin kuin on se sitten Exceli tai joku muu sovellus, niihin perehdyttämistä. Mutta sitten tässä korostuu enemmän kuitenkin tämä tarve siihen, että olisi näitä virtuaalisia yhdessä tekemisen paikkoja. Monet vetoo myös siihen, että ihan siihen fyysisiin etäisyyksiin, että kuinka se helpottaa. Olisi videopuheluita ryhmän tai oppilaan opettajan välillä ja selkeitä vuorovaikutteisia ratkaisuja, virtuaalioppimisympäristöjä ja pilvipalveluiden hyödyntämistä enemmän nousee vahvemmin sieltä. Ja toki hyvä toi, niin kun, mitä on jo myös käytäntöjä, niin tutoriohjaus, chatti esimerkiksi. Mobiilit ratkaisut nousee myös ihan sen ammatillisuuden takia, että ei voida viedä sinne joka paikkaan, niin kuin voidaan ottaa kätevästi mukaan myöskin ihan opintojen tukena tehtävien kertaus mielessä esimerkiksi muistinpalautukseen. Tällaisia ehdotelmia tulee sieltä opiskelijoiden puolelta. Ja sitten alakohtaisia katsotaan vielä tarkemmin, siellä on sitten niitä viety niin kun näitä käytössä olevia ja mitä ei ole sit oman koulutuksen järjestäjän puolella ehkä otettu käyttöön, niin sitten 3D-tulostinta ja oman alan sovellukset vaatetusalalle esimerkiksi kaavojen piirtämiseen ja niin poispäin. Kovin pitkälle tulevaisuuteen tähtäviä ratkaisuja ei siellä vielä näkynyt, mutta sitten kans näissä on tosi kiinnostavaa, kun ruvetaan katsomaan näitä keiskohtaisia tuloksia, katsotaan, että miten syvennetään meidän aineistoa, mitä tuolta löytyy. Meillähän on taustakysymyksissä myös koulutuksen järjestäjän nimi. Siellä ei tarkastella sitä, että miten hyvin tai huonosti kenelläkin on asian tila, vaan lähinnä sieltä, jos katsotaan, että jos löytyy kivoja nostoja, niin voidaan sitten tiedustella haastattelumatkaa paikan päälle esimerkiksi. Ihan tämänkin aineiston perusteella. Toivotaan, että saadaan lisää vastauksia. Tässä kohti voi myös kiittää niitä kaikkia rohkeita, jotka tuohon meidän DigiOpe-Digam-selvitykseen jättivät yhteistietonsa. Eli siellä myös tullaan tekemään edelleen syventäviä haastatteluja ja etsitään näistä aineistoista semmoisia erityisen kiinnostavia sitten kokonaisuuksia, joita lähdetään tutkimaan edelleen. Mutta tässä kohti oikeastaan haluaisin vetää omalta osaltani tätä vähän yhteen näitä tuloksia, ja se mikä oli kaikista kiinnostavinta näissä Digamin osalta näissä tuloksissa, minkä mä näen, niin jos siellä Taliksessa kerrottiin, että suomalaisille suurimpia haasteita ovat toisilta oppiminen ja kehittynyt yhteisöllisyys, niin kyllä tämä kolahti sitten aika kovaa sen jälkeen. Eli näiden tulosten mukaan meidän opettajat todellakin osaavat arvioida oman digipedagogisen osaamisen tason realistisesti. Eli tässä ei oteta kantaa, että onko se hyvä vai huono, mutta he kokevat tietävänsä itse, onko se hyvä vai huono. Ja sitä osaamista halutaan aidosti kehittää. Ja tuon talista vasten, kun lähdetään katsomaan, niin nämä tulokset on kyllä aika merkittäviä. Eli koetaan, että on luontevaa jakaa osaamista lähimmille kollegoille siinä lähityöyhteisössä. Opitaan mielellään niiltä lähimmiltä kollegoilta. No, tämäkin ehkä vielä kuulosti tutulta, mutta
Ollaan valmiina jakamaan omaa osaamista sisäisissä koulutustapahtumissa. On kiinnostuneita oppimaan toisilta sisäisissä koulutustapahtumissa. On valmis jakamaan omaa osaamistaan valtakunnallisissa opetusalan verkostoissa ja haluaa erityisesti hyödyntää muiden osaamista valtakunnallisissa opetusalan verkostoissa. Ja tämä tulos musta oli niin kuin hirvittävän kiinnostava verrattuna niin kuin siihen kirjallisuuteen ja aikaisempiin tehtyihin selvityksiin, että puhuttiin tuossa, Jaakko Vuori oli Trimin tutkija, tauolla keskusteltiin just hänen kanssaan siitä, että kun että vaikka näistä tuloksista ottaa pois niin kuin ne semmoiset ei-mitattavat muuttujat, jotka vois vääristää niitä tuloksia, niin silti kun me verrataan nyt sitä, että miten opettajat kokee sen osaamisensa ja miten he haluaisivat sitä kehittää, niin missä meillä oikeasti onkin se ongelma? Ja mä vetäisin tämän yhteen niin, että meidän pitäisi seuraavaksi miettiä sitä, että miten me käytännössä mahdollistetaan se toisilta oppiminen omassa työyhteisössä, koulutuksen järjestäjän sisällä ja yli niiden organisaatiorajojen. Ja toisaalta myös niin, että miten me voidaan tällaisten rakenteiden syntymistä tukea täydennyskoulutuksella. Eli ehkä meidän pitääkin muuttaa täydennyskoulutuksen toteutustapaa, auttaa syntymään niitä sisäisiä digiopeverkostoja ja koulutuksen järjestäjien rajat ylittäviä digiopeverkostoja. Kiltakoulut jakaa pedagogista osaamista yli koulutuksen järjestäjän rajojen, mutta meillä ei ehkä ole vielä semmoista mallia, että miten siellä organisaation sisällä toteutetaan tätä joka oli sillä laajemmin käytössä ja levinnyt. Tätä lähtisin miettiä erityisesti, mutta herätti samaan aikaan, kun tein tätä esitystä ja näitä tuloksia kokosin, niin olin kuuntelemassa Asko Myllymakea, joka on Lehto Groupin liiketoimintajohtaja. Ja ensimmäistä kertaa se rakennusteollisuuden, jossa ei sitä digiä mukaan käytetä, rakennusteollisuuden liiketoimintajohtaja nosti esiin, että heidän henkilöstönsä täytyy hallita some, ja hänen esitysdiansa alkoi hashtagillä toisilta oppiminen. Niin kyllä siinä kohti tunsin olevani oikeassa paikassa opettajan kouluttajana, vaikka oli kyseessä kauppakamarin koulutustilaisuus. Jään kyllä nyt vahvasti heittämään tätä palloa teille tuonne ideapajaan siitä, että mitä ja minkälaisia malleja ne vois olla, että miten me voidaan auttaa teitä, ammatin opetuksen kehittäjiä, opettajia, ohjaajia, ammattilaisia tekemään semmoisia ratkaisuja, jotka mahdollistaa toisilta oppimisen sekä meidän opettajaohjaajien kesken, mutta myös niille opiskelijoille, että siitä toimintatavasta tulisi semmoinen jatkuva osaamisen kehittämisen yhtälö edelleen eteenpäin. Ja näiden avointen vastausten osalta me jatketaan siis analyysiä edelleen ja niistä varmasti syksyn seminaareissa sitten lisää, mutta tällaisia tuloksia mulla tällä erää kerrottavana. Kysymyksiä? Kaikki on ihan hiljaisiksi. Aletaanko oppiin toisiltamme? Anulla siellä oli kommentti, että onhan niitä malleja, hiljaa kuiskaili. Et haluaisi kertoa siitä mallista, mitä sä parhaillaan tutkit. Joo, no niin. No, kun kerran kysyttiin, niin voin kertoa vähän omasta tutkimuksestani. Myöskin suomalaisesti merkittäviä ratkaisuja syksyn ajalta, eli ammattikasvatuksessa tulee nyt ensimmäinen oppimisanalytiikan teemanumero ensi syksynä, ja jossa toivottavasti sitten on myöskin minun sekä kollegani Sanna Ruhalahdenkin kirjoittama artikkeli mukana. Eli omassa väitöstutkimuksessani selvitän erityisesti uusia tapoja arvioida ja digitaalisten osaamismerkkien käyttöä siinä arviointiprosessissa ja sekä niin kuin sen osaamisperusteisuuden näkökulmasta, motivaation näkökulmasta että niissä merkkijärjestelmissä tapahtuvan ohjauksen näkökulmasta. Siellä kyllä myös heijastuu se yhteisöllisyys ja ne osaamisen jakamisen mallit, että miten meidän opettajat haluavat
vapaasti opiskella, niin kuin tuollakin oli, että suomalaiset opettajat haluavat opiskella itsenäisesti. Se on mielenkiintoinen ratkaisu tuo oppiminen online, jossa tavallaan sä työskentelet itsenäisesti oman tahtiin omalla ajalla. Voit pelata vaikka ilta myöhään, kun mies on kieltänyt Mafia Warsin, niin voikin sitten pelata tuota oppiminen onlineissa, hankkia omaa osaamista ja katsoa, että saako osaamismerkkejä. Mutta sitten taas toisaalta, kun sulla ei omat paukut ihan riitäkään, niin sulla on se oppimisyhteisö siellä, johon sä voit vapaasti valita ne verkostot, mihin sä liityt. Ja sieltä se palaute on ollut kyllä aika mielenkiintoista, että oli hienoa, että sain verkottua näiden ja näiden ihmisten kanssa, vaikka eiväthän he olleet meidän organisaatiossa, kun siellä ei tuntunut kukaan oikein innostuvan tästä ja tästä teemasta. Ja niitä rakenteita on nyt sitten omassa tutkimuksessani, yritän kuvata sitä mekaniikkaa ja motivaatiota, että mistä se opettajan innostus kehittää omaa osaamista syttyy. Näin lyhykäisyydessään. Muita kysymyksiä? Hiljaiseksi vetää. Joo. Niin, siis Hanna Frilander Jyväskylän ammattiopistosta kommentoi tuossa, että tosiaan ei voi olla kuin samaa mieltä, mutta että hyvä nostaa näitä kipukohtia ja hyviä puolia myöskin esille, että itse voi siitä vielä jatkaa, että positiivista tosiaan, että näen, että tämä heijastaa myös sitä jo tehtyä työtä tosi hyvin, että täälläkin on paikalla henkilöitä, jotka ovat olleet vahvasti mukana täydennyskoulutusta viemässä omissa organisaatioissa eteenpäin. Ja Hannakin varmasti yhtyy siihen, että 5 vuotta taaksepäin, niin kyllä se johdon koulutus oli se ykkösasia, mihin nähtiin, että se on tarpeellista. Nyt se näkyy, että se on tuottanut tulosta. Et ehkä nyt sitten johto on meidän matkassa kehittämässä niitä rakenteita, että miten sitä toisilta oppimista tuetaan, mutta että se tuki sieltä näyttäisi nyt löytyvän. Ja tietysti tämä on hirveän hyvä tulos, että se työ, mitä on rahoitettu ja mitä on niinku kannustettu tekemään, niin se on tuottanut tulosta. Ja samoin näkyy myöskin se, että esimerkiksi oppimisratkaisut, oppimisympäristöjen kehittämishankkeiden tulokset, että niillä on ollut merkitystä. Tämä on tietysti ihan oma tulkinta, niin niitähän ei ole sieltä mitattu, mutta kun tietää sen taustan, että mihin on panostusta sijoitettu, niin mikä on ehkä sitten nyt tästä seuraava askel, niin sen jätän sitten teidän esitettäväksi ideapajoissa hetkisen kuluttua. Eli nyt varmaan on toimintatapa seuraava, että otetaanko me pieni tauko, järjestäytymistauko tässä ja jatkamme sitten ideapajassa. Jalottelutauko, mutta ei kuitenkaan sen enempää varmaan kuin joku semmoinen viisi minuuttia varmaan riittää. Reilu 5 minuuttia riittää varmaan semmoista pientä kävelytaukoa, niin että päästään järjestäytymään. Mutta olisiko tässä sitten, kuka tulee ohjeistamaan tänne sitten, Sanna Ruhalahti tulee täällä ohjeistamaan sitten tämän ideapajasysteemin, mutta 5 minuutin kuluttua, että jos joku haluaa liikehtiä nyt, niin voi liikehtiä se 5 minuuttia, sen jälkeen Sanna ohjeistaa täällä paikan päällä olijoille tämän ideapajan toiminnan, mutta verkossa on myöskin tämä ideapaja lähtee käyntiin, ja tuo toinen Sanna, eli Sanna Brauer, siirtyy ohjeistamaan verkossa toimijoita tähän ideapajatyöskentelyyn.